Minni, hei, kokeiltaanko aloittaa laji ihan kokonaan uudestaan? Mitä sä tarkoitat? Lähdetään vasurilta. Vasuri challenge. Ei makea juttu, koska mä en oo ikinä kokeillutkaan pelata vasurilta. Otetaan. Hei, game on! Ai, kun suora lyönti siihen. Ai! No ei, hei, mä aloitan kans kyllä isolla tykillä. Varapallo varmaan! On sun varapallo! Ei mulla. Oi se Titu! Oli! Täällä! Mikä numero? Miten se voi löytyä täältä? No miten mä voin päästä täällä? Tossa no, tossa on niin harvaa. Mistä sä näet raon? Tossa no, tässä on niin harvaa puuta. Ei muuta kuin lapaa vähän auki ja... Kato nyt. Vasemmalle lähtee. Noin. Vitsi. Osu viimeiseen oksaan. Noin. Taakse päin. Et sä pääse tän metsän tulos. Yes. Ihan selkeästi auttaa. Ei vitsi, tää tuntuu kyllä niin haastavalta, että mä vedän ässä hiasta ja pistän maila toistepäin. James, back home! Sä käänsit ton mailan ympäri. Mulla meni veteen se lyönti tuo. Mä droppaan tähän näin. Joo. Ai. Yes. No, okei. Okay. Jui. Aiku nätisti. Aika makea. Tonku selvisi ton veden, niin se oli siinä. Se on kotona täällä. Tää on kyllä aika hauskaa, hei. Noin. Oh, hei. Siitä tulee aika hyvä. Häh? Siis eihän se on niinku miten. Vai kuinka monta? Se on määrä mittaan. Ei oo mitään. Ai että, kun hyvä kuoletus. Joo. Ei, kun tuli pahasti tielle. No, tää on annettu. Aha, okei. Okay. Jees, viimeinen menee aina. Kyllä sä niukasit taisit nyt voittaa. Kiitos tästä. Mä reenaan. Mä otetaan seuraavan kerran uudestaan.